Moi! Mä oon tällä hetkellä Norjassa Kristiansandissa, eli täällä Etelä-Norjassa, ja mä oon tullut tämmöiselle pienelle luontopolulle kävelemään. Tää on joku tämmönen 2 tunnin kierros, eli ei mikään kauhean pitkä reitti, mutta mä aion mennä semmoisen kukkulan päälle ja siellä pitäisi olla joku päivätupa. Mähän oon haaveillut jo pitkään, että mä pääsisin Norjaan. Mä en ole koskaan ennen käynyt täällä, mutta tietenkin mulla oli mielessä ne korkeat vuoret ja ihanat vuoristomaisemat. Nyt mä satuin muista syistä tulemaan tänne Kristiansandiin, missä ei ole juuri mitään vuoria. Ja tää on niin pieni kaupunki tää Kristiansand. Täällä on joku 100 000 ihmistä, niin täältä pääsee tosi nopeasti tänne mettään ihan tollain vartin bussimatkan päässä oli tää siitä keskustasta. Täällä on aika sumunen sää tänään. Pitäisi kirkastua tossa oikeastaan aika pian säätiedotuksen mukaan. Kello on nyt jotain 8 suurin piirtein. Eli mulla on tässä muutama tunti aikaa. Sen kukkulan ja sen päivätuvan lisäksi mä aion mennä tommoselle Lille Preikestolen nimiselle kohteelle. Siellä pitäisi olla tommonen kieleke, josta näkyy aika kivoja maisemia ainakin kirkkaalla kelillä, mutta saa nähdä mitä nyt tällä kertaa näkyy. Eiköhän lähdetä retkelle. Tervetuloa mukaan. Me ollaan nyt tossa. Ja mä aion kävellä varmaan ensin täältä alakautta, niin sit mä päädyn tonne ylös sitten, kun on jokin ihana kirkas sää. Eli sitten tonne ja sieltä sitten takas. Ja tossa onkin toi mökki, niin pysärytään siellä sitten lopuksi. Kastu. Toi sumu rupee ihan pikkasen hälvenee, musta tuntuu. Tuolta vähän aurinkokin paisto, ehkä pilvien lomasta. Vaikka täällä päin niinku mukamas onkin ihan tasasta eikä ole mitään vuoria, niin täällä on kyllä aika erilaista. Tavallaan tosi erilaista tää maasto silti. Että täällä on paljon enemmän tällaisia pienempiä kukkuloita, vaikka täällä ei vuoria nyt ookaan. Tuolla näkyy. Yeah. Nämä mun lenkkarit ei ole mitään todellakaan mitkään vedenpitävät, niin nyt vaan tälleen. Huop. Täällä olisikin, täällä olisikin ihana nukkua. Miksen tuonut makupussia? En tiedä. Täällä on ihan noi siistit laverit ja paljon tilaa. Ihana. Täällä on lisäksi jonkunlainen, onks toi huussi? Semmonen huussi. Mä tajusin, että mä poikkesin vahingossa tosta varsinaiselta polulta. Mä en tiedä miksi tää laavu ei ollut niinku sen polun varressa, vaan se olikin tossa vähän tuonnempana. Toi on mun ensimmäinen kohde.
Mä lupasin aiemmin antaa kunniamaininnan sille, joka karhunkierrosvideossa kertoo, mitä sieniä me löydettiin. Ja nehän oli punikkitatteja, aika tavallinen sieni, vähän tällainen tietämätön niiden suhteen on itse, mutta kyllä se vielä siitä kaikkia taitoja tässä pikkuhiljaa oppii ja kohta mä oon varmaan tosi hyvä tunnistamaan sieniä. Mutta siitä kunniamaininta Beata 20 käyttäjälle. Kiitos kaikille, ketkä on kattonut mun videoita ja myös varsinkin mun Urho Kekkosen kansallispuistovideo, joka on saanut ihan hirveästi katsojia. Mä en edes ymmärrä, kuinka paljon se on, kuinka paljon sitä on katsottu. Ihan uskomaton määrä. Tervetuloa kaikille ja kiitos kun katsotte mun videoita. Toivottavasti tykkäätte näistä. Aika pilvistä täällä taas on. Saa nähdä, näkyykö mitään maisemia sieltä ylhäältä. Mutta nyt mennään katsomaan sitä kivenjärkälettä. On tää aika korkea ja hurja. Voi! Tää on vaan tämmönen jyrkkä kieleke tässä. Tai tämmönen reuna, mistä on ihan hemmetillinen pudotus tonne alas. Toi on hieno, kun tossa on tommonen suo alhaalla. Sitten tossa on tommonen pikku lampi, joka on ihan jäätynyt. Tää sumo on kyllä aika maaginen. Tuolta me tultiin ja ollaan kierretty tuolta ja nyt mä aion kävellä tästä varmaan tonne alas ja sitten tästä, tuolla menee tie, tästä alas ton yli tosta noin ja jossain tuolla on se mökki. Jahas, mihis tästä? Tuossa on se kuva siitä mökistä. Se on tommonen joku moderni oikein. Onkohan verrattavissa noihin Rautulammella tupiin, kun se on tommonen, missä on joku iso ikkuna ja kaikkea. Tää rupeaa kyllä nyt nousee aika kovaa ylöspäin tää reitti. Saavutaan kohta siihen kukkulan päälle. Mulla tulee täällä mieleen ihan toi karhunkierros. Ehkä ne loppupätkät siinä lähellä Rukaa. Missä on just silleen tämmöstä kallioa ja tämmöstä vähän jyrkempää, niin ihana sumu. Ollaanko me nyt huipulla? Onks tää huippu? Mä en tiedä. Reitti jatkuu vielä ainakin tänne. Hei, nyt me ollaan huipulla. Oi, näkispä täältä ihania maisemia. Mutta nyt näkyy vaan valkoista. Ei se haittaa. Tämmönen. Kuinkas korkea tää nyt sit on? 161 metriä. Jee! Vuoden ensimmäinen huippuni. Niitä on tulossa vielä lisää, mä veikkaisin. Tänä kesänä ainakin. Toivon mukaan pääsen vuorille. Mennään katsomaan sitä mökkiä sitten. Täällä on ihana rauhallista. Täällä mä en ole nähnyt yhtään ihmistä tänään tällä reitillä. Muuta kuin nyt kuulen ihmisten ääniä tuolta edestäpäin, mutta muuten mä en ole tavannut täällä vielä ketään, niin on ilmeisen hiljainen päivä nyt sitten.
Wow, mikä päivätupa siis. Tää on aivan uskomaton. Tää on niinku siis tällainen luksusvilla. Täällä keskellä ei mitään. Että tämmöstä sitten Norjassa. Tämähän on siis verrattuna noihin Rautulammen autio- ja päivätupaan, niin tää on vielä next level. Nyt mä aion syödä vähän hotelliaamupalalta keräämiäni eväitä. Croissanttia ja sämpylää. Täällä on kamina. Tässä oli kyllä ohjeet, että täällä ei saa olla yötä, eli tää on pelkästään niin kuin päivätarkoitukseen. Täällä ei saa olla myöskään kengät jalassa, täällä piti laittaa crocsit. Tuossa oli kyllä tarjolla crocseja, joten kiva. Ja tästä on ihana ikkuna tänne ulos, siis ihan uskomaton. Wow, mä en tiennyt, että tällainen on mahdollista. Oispa meilläkin tollasia. Wow. Toi oli ihan mahtavaa, että siellä oli siis kirjasto. Siis niin kuin ihan Christian Sandin kirjaston kirjoja tuolla, joita pystyy ilmeisesti myös lainaamaan tuolta kai. Ja jollain QR-koodilla. Ja sitten en tiedä, pitäisi ne sitten palauttaakin tänne vai voiko ne palauttaa sinne peruskirjastoon. Mutta kaikkia tommosia retkeilyaiheisia kirjoja, jotain lintukirjoja, retkikirjoja, jotain tietokirjoja retkeilystä ja vuorista. Ja siis wow, mä haluun tommosia meillekin. Varmaan suosittu retkikohde tää. Tänään ei niinkään, koska täällä on niin pilvinen sää, mutta tonne tuli pari norjalaista tonne sit mun kanssa tonne mökkiin. Ja se on jännää täällä Norjassa, kun mua ei tietenkään ajatella turistiksi, kun mä näytän ihan norjalaiselta, niin sitten mulla puhutaan täällä vaan norjaa ja ollaan ihan sillain niin kuin mä oon paikallinen, mikä on sitten ihan eri asia kuin Japanissa, miten mua kohdeltiin. Että täällä, mä en oo ikinä käynyt täällä, mä en ollenkaan osaa sitä kieltä, enkä mitään, ja täällä mua niin kuin kohdellaan niin kuin paikallista. Mut sitten Japanissa, missä mä osasin sitä kieltä ja olin asunut siellä vuoden ja oli tosi paljon vaeltanut, niin siellä mua kohdeltiin niinku turistia ja välillä sillai vähän ikävästikin, niinku, että puhutaan aina englantia ja tolleen, vaikka kyllä suurin osa japanilaisista on kyllä tosi mukavia, mutta jotkut ei vaan tajunnut sitä, että niin, että mähän saatan niinku osatakin japania, vaikka mä näytän tältä. Nyt mä lähden takaspäin kohti bussipysäkkiä tästä alas. Mun pitää vielä etsiä se reitti, tässä ei ole mitään selkeää reittiä nyt, kun tää on vaan tää kallio. Takas alhaalla ollaan. Nyt mä oon tässä sillalla, mistä mä tulinkin tänne. Ja tää oli silloin ihan sumussa tää pikkulampi tässä, tai mikä tää onkaan. Ja mä en silloin huomannut, että tuolla ylhäällä on taloja. Hetkonen. Niin. Siis mä laskeuduin tänne niin kuin tuolta päältä. Tonne se bussi jätti mut ilmeisesti. Olipa ihana paikka toi. Mä olin tosta mökistä ihan ällistynyt, että miten tänne oltiin tehty noin hieno, tollanen ihan kaikkein käytössä oleva tupa. En tiedä, onko toi tavallista Norjassa. Jos joku nyt on käynyt paljon Norjassa vaeltamassa, niin millaisia kokemuksia teillä on, että oliks toi niinku sellainen, mitä täällä yleensä on vai? Toi on varmasti myös tosi hieno paikka silloin, kun on aurinkoinen sää. Sieltä varmaan näkee tosi pitkälle ja harmi, ettei tänään ollut, mutta ei se mitään. Se on ne varmaan sitten seuraavalla kerralla mua onnistaa sitten reissussa. Mä oon täällä semmoisessa koulun järjestämässä seminaarissa, musiikkitapahtumassa, jossa meillä on paljon ohjelmaa joka päivä, mutta tänä aamuna meillä ei ollut ohjelmaa, niin mä pääsin tänne. Nyt mä menen päivän ohjelmiin, kello on nyt jotain 12. Kiitos kun olit mukana tällä retkellä ja katsoit videon tänne asti. Nähdään taas ensi videossa. Moikka!